Petteri Tiivola, Assi ja Koppi, vaikutti olevan täynnä pettyneitä miehiä. Minkälaiset on tunnelmat ja fiilikset pelin jälkeen? No joo, tosi iso pettymys, että haluttiin päättää hyvä viikko voittoon, mutta itse annettiin pisteet pois, että vähän liian turha halpoja maaleja Jukurit teki tuohon viimeiseen erään, että olisi pitänyt pelaa paljon tylmintä loppuun. Niin mitä siinä kolmannessa erässä oikein tapahtui, kun vastustaja pääsi ensiksi rinnalle ja sitten lopussa vielä ohi? No en tiedä, sen kun tietäisi, niin varmasti oltaisiin pystytty pelaamaan paremmin toi, mutta ehkä vähän passivoiduttiin ja sitten vähän onnekkailla pompuillakin. Varmaan ansaitsi myös, mutta siinä sitten annettiin pari halpaa maalia, peli oli 3-3 ja sitten ne teki vielä 4-3. No positiivisella osastolla kuitenkin esimerkiksi sun maali tänään, se oli aika erikoinen tilanne tänään, niin mitä siinä oikein tapahtui? No joo, siinä päästiin, Otso heitti hyvin siihen laitaan ja kaksi äijää pelasi Otsoa siihen ja pääsi 2-1 siitä ja kainalosta sujahti ja näin kyllä heti, että kiekko oli maalissa. Sitten aloin vähän epäilemään, että olisiko se maali sellainen pehmuste blokannut sen, mutta onneksi kiekko nousi pystyyn. Mutta joo, en ole kylläkin nähnyt tollaista, että sitten vastustaja kuitenkin samassa vaiheessa vielä läpi, että aika mielenkiintoinen oli siihen minuutti, mutta hyvä, että kiekko oli maalissa. Sulla on aika paljon ollut tässä paikkoja, niin kerkesikö siinä tulee semmoista fiilistä, että viedäänkö tämäkin vielä pois? No totta kai, että kyllä mä periaatteessa tiesin, että se oli maali, mutta tai ainakin näin alkuun, että se oli maali. Mutta sitten tuomari oli ihan hyvin sijoittunut ja ei näyttänyt, että se oli maali, niin kyllä se alkaa epäilemään sitä, että oliko se oikeasti maali, mutta hyvä, että meni. Joo, hyvä, näin otetaan klassisesti ja kliseisesti tästä tilasta ne hyvät asiat mukaan. Ja jatketaan sitten ensi viikolla, perjantaina on kotiottelu sitten Pelsuja vastaan. Niin mitä ajatuksia siitä pelistä näin tuoreelta? No joo, ei tässä nyt vielä oikein harmittaa toi tappio niin paljon. Mutta joo, iso kasvojenpesu paikka meille kyllä ensi perjantai. Varmasti nähdään nälkänä SR-lauma. Näin sovitaan. Kiitokset haastattelusta ja tsemppiä ensi viikkoon, Pekka. Kiitos.